Pascal alla prossima ossa. Arrengare in conto. No niin, siellä on Kiimaliota lippua. Nyt on Aapa hanskassa, toilla meininki, suu! Että ruotsin kielessäkin on sananmuunnoksia. Finnen på mattan. Iimarimmi kertoo, että täällä pitää huolta, että... Miten se meni? Ja sit semmonen kaupallinen tieto, mutta sekin rattuu millään renkaita tänne, niin siellä olisi asiakas sun autolla. JP poltti just äsken tässä rengasta ja haluais polttaa lisää. Käy myymässä sille yhden. Hyvä pihti. Joo, kyllä tätä OH kattoo, niin ei yhtä, että rengaskauppa käy. Se on mielellään bisnistä. Kun käsitellään mustaa kumia ja siitä saa rahaakin vielä. Kuunnelkaa näitä. Mä tuon isoa päältä, isoa leikkoa. Koko kentä leikkoa. Mä tuon rannat leikkoa, kun mä oon Tuollaisin pyyhkiä mun kiekkoon. Ei tää ole uudestaan, vaan se on sitä jäkkiä.
kiinni tässä autossa. Mistä johtuu? Ajelmoitan Petri Pakaneen! Sisään ajo. Toivottavasti nyt ei tule koneen odoseen. No ei tietenkään, nyt on vapaa. Ja Uli salisee. Katsotaan Aattimen vinkumista. Kohtuu pienillä kierroksilla palaa tälläkin vehkeellä kumi. Kenttä! Mutta tällainen pikku kyttyä, missä istutaan taka-akselin päällä, on hyvin hallussa. Nyt annetusta polttaa pienellä tsekalla.